Täällä olisi muuten hyvä, mutta ne autot ajaa niin lujaa, että meinaa lakki lentää päästä. Tässä on sitten Susa ja onkohan tää toinen Matti. Ja 1900 hehtaari aluetta. Tässä ruokitaan 300 kiloa maissia kerralla mukaan. Tämä tehdään joka toinen päivä. Tässä on entistä tonaavaa. Nyt me siinä ei vesi juurikaan virtaa, koska se pääväylä teki tulvia aikaan kai voi itselleen uuden reitin ja iso sivumukka jäi sitten vähän niin kuin lammikoksi. Tässä sitä ylitettiin tonaava. Eikä edes kupeet hevosta kastu. Eli tää on sitä kuollutta tonaavaa, joka on tämmönen pitkäomainen lammikko ja VMR vaihtelee, kun kovin paljon uutta ei siihen tullut vaikaan kyllä. Vialte. Zwei Monate. Tossa ne vaan kärryn takana syö, eikä ne paljon vieraistaan perusta. Ne on tää emännän lemmikki. Uroksia 1,5 vuotta vanhoja.
lähdetään pallistelemaan sitten tonava aaltoja. Tällä kertaa vastavirtaan. Parkkiin nyt tähän keskelle tonavaa, eikä konekaan käy. Tuulee mukavasti ja ilma on ihan mukava. No ei paljon rumeempaa tonavan rannalle voi rakentaa kuin tuommoisen laatikon. Näitä täällä kyllä on. On täällä nättiäkin. Ei voi moitettiin. Ainoastaan ihmetellä.